Tervehdys Aaveiden kaupungista. Minä olen Tiina Hautala, aavekirjailija, ja kutsun sinut jännittävälle tarinamatkalle Vaasaan. Olipa kerran kaupunki merenrannalla. Se oli perustettu kuninkaan käskystä, ja siitä haluttiin tehdä kaunis ja vaikuttava. Siksi se sai kuninkaan nimen, sitten tsaarin, sitten taas kuninkaan. Kaupunki on yli 400 vuotta vanha, ja sen katuja ovat tallanneet lukuisat kauppiaat, mahtivirkamiehet, porvarit, talonpojat, seurapiirirouvat, pyykkärit, ompelijat, kalastajat ja onnenonkijat. Jokainen on jättänyt kaupunkiin kättensä työn jäljet, osa enemmänkin. Jotkut heistä ovat yhä täällä. Yksi on jättänyt jälkeensä loisteliaita rakennuksia, toisen merkit makaavat maan alla uusien rakennusten perustoissa. Kolmannen majat ovat ränsistyneinä piharakennuksena vinossa ja vinksallaan, mutta edelleen pystyssä. Joidenkin perintö kuuluu vain kuiskauksina tuulessa, tai aivan korvan juuressa. Aaveiden Vaasa elää oman todellisuutemme rinnalla. Vaasassa aavekohteita riittää. Pohjanmaan museossa isännöi herrasmies Haamu Hedman. Loftetissa aavekonsulinna Tulla Muue. Hotellisentraalissa voit saada yhden hengen hinnalla useamman hengen huoneen. Entä oletko tavannut Järbyyn ja Westerviikin metsäpoluilla mustapukuisen naisen? Suvilahti on kuokkamummon reviiriä. Hautausmaalla on musikaalisia haamuja. Rantakadulla kauppias Backman tuijottelee edelleen satamaan päin. Vaasa Schärnan talossa, eli vanhan Vaasan museossa, majailee useampikin aave, joista yksi todistetusti melkoisen komea. Kasarmialueella vaeltaa tuonpuoleisia varusmiehiä. Kanttaaren talossa laseja kilisyttelee pienen lapsen haamu, ja Palosaaren kirjaston kummitus pitää lukemisesta. Lähistölläkin tapahtuu. Kartanoiden aaveet ja saariston kummittelevat kalamajat ovat nekin osa Vaasan seudun oudompaa tarinankerrontaa. Oletko jo tutustunut vaasalaisiin aavetarinoihin? Kuka kaupungin kutkuttavista kummitushahmoista on oma suosikkisi? Kenellä on kiehtovin tarina? Lue lisää kirjasta Aaveiden kaupunki, kummitustarinoita Vaasasta.